Hyvät toverit, moni säikähtää, kun kuulee sanan kommunismi. Haluaisin selittää teille, miksi itse kannatan kommunismia. Moni on varmasti joskus tuntenut olonsa turvattomaksi ja yksinäiseksi, mutta kukaan ei ole koskaan ajatellut, että se ehkä voisi liittyä kapitalismiin. Kun kapitalismi raivasi itselleen tietä taloudellisesti, sen piti myös muuttaa ihmisen mieltä. Esimerkiksi normeja ja arvoja piti uudistaa, koska ne eivät sopineet uuteen kilpailuhenkeen. Niinpä ihmisestä tulikin lopulta erillinen, individualistinen ja itsekäs olento, joka ei ollut enää kiinni yhteisössään samalla tavalla kuin ennen. Päinvastoin kommunismi on ainoa ideologia, joka keskittyy kaikkien ihmisten yhdistymiseen sekä kaikkien ihmisten yksinäisyyden poistamiseen. Se juuri onkin kollektivismia, ja sen takia kannatan kommunismia. Kaikkien maiden yksinäiset, liittykää siis yhteen.